Hyvää iltaa. Tervetuloa takaisin Kauhukimaran pariin. Se on se aika lokakuusta, että taas mennään te kaikki kolme katsojaa vissiin, mitä tällä on. Niin kuin kiitos. Mä oon Aksu, toi on Jussi pimeydessä, niin kuin aina ennenkin. Ja aloitetaan silleen perinteisesti kalja tai keppone. Ja niin, se olisi lokakuu. Ja nyt kun tää yksi pieni pandemia tästä, tarvitsi sä kalja? Mä voin antaa sen kaljan. Niin, pandemia rupeaa tästä taittumaan ja nyt saadaan juhlia, niin hyvät ihmiset, juhlikaa Halloween ja koristelkaa teidän piha tai parveke tai mikä ikinä. Et niin kuin, jos ei mitään muuta, niin edes se yksi kurpitsa, ostakaa kurpitsa, tappakaa se kurpitsa, tehkää siitä lyhty. Älkää tappako ihmistä, tappakaa kurpitsa, tehkää siitä lyhty, laittakaa kynttilä sinne ja sinne takapihalle. Ei ole iso homma sinänsä, tai sit mee Tokmanniin tai johonkin ja osta ilmanemans. Osta semmonen, mistä se nyt on tehty, kuitenkin semmonen valmis lyhty. Ja laita sinne kynttilä, tehkää jotain, juhlitaan, menkää, järjestäkää bileet, pukeutukaa, naamiaiset, Halloween bileet, niinku, koska nyt kun kerran voidaan. Ja Kauhukimarassahan me yleisesti käydään läpi elokuvia ja sen sellaista, mitä tässä, niin kuin meidän suosituksia, me ei olla elokuvakriitikoita, mutta näin. Mutta tänä vuonna tämä eka jakso on vähän tämmöinen, käydään vähän kaiken näköistä läpi. Että niin kuin meidän suosituksia, mitä tähän aikaan vuodesta ja näin. Ja nyt oikea elämän kauhuja. Et esimerkiksi Jussi, mitä mieltä sä oot Suomen poliittisesta tilanteesta? Älä vastaa tähän, tämä oli, mutta siis niin. Oikea elämä, no niin, niin. Mitä kannattaa katsoa lokakuussa, kun illat pimenee, kurpitsalyhdyt syttyy, Halloween lähestyy, niin TVn puolelta, kattokaa, siis mä katson tämän joka vuosi, pyrin aina silloin tällöin, Fox näyttää nämä mun mielestä pyhäinpäivän aattona, mutta Simpsoneiden niin kuin nämä Treehouse of Horror, nämä Halloween-jaksot, yleensä Fox on mun mielestä näyttänyt maratonina ne pyhäinpäivänä tai jotain, mutta siis erittäin, varsinkin ne aikaisemmat, niin kuin ne ensimmäiset 5, 6, 7 kautta, niin niitten ne Halloween-jaksot, no ihan loistavia, sen niiden versio hohdosta on jotain ihan käsittämättömän siistiä. Se on loistava, niin kuin millä saadaan menee sitten niin perheen pienimmille, meillä ainakin niin kuin painajan ennen joulua, kuuluu Tim Burtonin klassikko, kuuluu niin kuin jotkut sanoo sitä jouluelokuvaksi, mun mielestä se on Halloween-elokuva, että ihan miten haluatte, Hirviötalo, The Monster House, ihan pätevä lapsille, sitten niin kuin, mitä näitä nyt on? Kaiken näköisiä tämmöisiä. Sitten tietysti television puolta muuten, niin edelleen, mä oon tämän sanonut aikaisinkin, Manaa ja se ensimmäinen kausi, jos sen löytää jostain, niin se on ihan kattomisen arvoinen, sikäli mikäli Manaa ja kiinnostaa. Mä sain vihdoin ja viimein katsottua Supernaturalin kaikki 15 kautta loppuun, ja mun mielipide ei ole muuttunut. Kato se ensimmäinen 5 kautta, sitä ei tarvi katsoa sen pitemmälle, viimeiset 3 kautta niin se käsikirjoitus menee loukkaava huonoksi, että niin kuin, se viimeinen jakso on ihan ok, se miten se loppuu, niin fine, mutta niin kuin, onko se 15 kautta se arvoinen, ei helvetissä. Että niin kuin ne ensimmäiset 5 kautta, miten se tarkoitettiin, niin ihan kiva, että sulla menee koko lokakuusen kanssa, mutta niin kuin, miksei. Itse pitäisi aloittaa Salaiset kansiot uudestaan, onko se nyt sitten niin kauhusarja, kai se on. Tales from the Crypt, suosittelen, ne löytyy DVD-llä vissiin jostain. Sitten tietysti, no siis semmoinen vanha klassikkosarja, jos tän löytää jostain käsiinsä, niin pelottaako? Are you afraid of the dark? Tai jotain tällaista. Siis ei se uusi versio, minkä Disney vai mikä helvetin Nicole, joku teki tästä uue. Se on kuulemma, en ole nähnyt, mutta kuulemma ihan paska. Mutta se alkuperäinen 90-luvun pelottaako? Se oli oikeasti hyvä. Siis semmoinen teineille suunnattu. Minä kun nuorena poikana aloitin kauhun katsomisen, niin se oli yksi niitä semmosia. Tarkastaakseen sen vuoden. Vähän kaikkea siitä. Joo, okei. No niin, kun odotellaan, että Jussi pimeydessä surffaa pimeässä verkossa tarkastamassa faktoja, niin sitten myös, siis jos Child's Play iskee, niin Chucky TV-sarja, enemmän kuin suositeltava, se ensimmäinen kausi on Suomessa tällä hetkellä C-Moressa. Että niinku, suosittelen kattoon, se on niinku 8 jaksoa pitkä. Nyt alkaa lokakuussa itse asiassa, alkaa kakkoskausi, Jenkeissä, että niin kuin se on varmaan se puolisen vuotta vuosi, mitä sitä odotellaan, mutta se on oikeasti hyvä. Kannattaa katsoa se. Siis jos Child's Play isken, Chucky on todella, siinä on ne alkuperäiset tekijät ja näyttelijät ja kaikki nämä, että niin kuin, miksei. Et niin kuin, koska ilmeisesti TV-puolella tänä vuonna
siis kun on nyt vielä nämä jälkimainingit ja muut pandemiasta, niin elokuvia teattereissa ei ole ihmeitä. Me yritetään niin kuin käydä katsoa Jussin kanssa se Smile-juttu, mutta se ei kyllä kimaraa varmaan päädy. Tämä kimara-spoilereita, niin varmaan joku arvaakin, niin kuin jos teistä kolmesta, jotka tämä katsoo. Halloween Ends, ja sitten se viimeinen jakso on todennäköisesti semmoinen tunnin mittainen, kun me istutaan Jussin kanssa ja käydään läpi se koko helvetin Halloween-trilogia ja niin edespäin. Mutta niin, siihen olisi tarkoitus lopettaa, mutta sitä ennen me käydään noita leffoja läpi, mitä meillä on. Sulla oli jotain? Niin, että se on 6 vuotta tehtiin niistä Afraid of the Darkia. 6 tuotantokautta? Niin, 90-96. 90-96. Ja sen jälkeen 99 aloitti uudestaan tekemään Mad Max vuodeksi sitä. Se oli hyvä. Sen verran mä muistan. Mä en käynyt katsonut sitä uudestaan, mutta se oli, juu, ammattitaito, mikä se on. Sitten elokuvien puolelta yleisesti me... Ollut aika hiljasta itse asiassa. Ei niinku... Sinänsä tuu nyt äkkiä mieleen mitään kauhean uusia kauhuelokuvia, mitä olisi kattelut, mikä olisi niin kuin millään tavalla merkinnyt mitään. Aika hiljaista se on ollut. Nope oli ihan jees. Nope oli hyvä. Mä en ole nähnyt, Jussi on nähnyt. Et jos haluatte Jussi arvostelun, laittakaa viestiä, niin Jussi tekee teille oma. Sen takia me ei yleensä tehdä tätä, mutta niin me nyt tehdään, koska tämä on hyvin lähellä meitä ja tälleen niin videopelien maailmaan. Tälleen lokakuun pimeneviin iltoihin, niin mulla on 2 suositusta, ja me ei nyt puhuta Silent Hilleistä tai Resident Evilista, mitä kaikki tekee, koska... Niin vaan, me aloitetaan Super Massive Gamesin ensimmäisestä, Until Dawn. Tää on 8 vuotta vanha. Jostain syystä tätä ei löydy enää edes PlayStation Networkista eikä Steamista, mutta sen verran mä katson, että jos etit niin kuin kauppoja, mitkä myy fyysisen tuotteen, niin maksaa semmoisen 20. Et niin, sillä hinnalla enemmän kuin suositeltavaa. Siis kyseessähän on käytännössä interaktiivinen elokuva, joka kertoo siitä, että tämä yksi tyyppi, tai sen perhe, omistaa semmoisen mökin jossain vuoristossa, tämmöinen hiihtojuttu, ja sitten siellä tapahtuu tragedia, ja sitten ne hahmot päättää vuosia myöhemmin se tragedian vuosipäivänä palata sinne mökille ja sitten jotain väijyy siellä ja näin. Ja miten se peli toimii, niin on se, että sä pelaat jokaisella niistä hahmoista vuorollaan ja sä liikuttelet niitä, keräät todisteita, tai ei todisteita, mutta siis semmoisia niin kuin lehtileikkeitä, kaiken näköisiä tämmöisiä vihjeitä, mitkä kertoo sitä taustatarinaa ja näin. Ja sitten sä välillä teet päätöksiä. Miten ne vastaa tiettyihin juttuihin tai mitä ne tekee, avaako ne oven, meneekö ne ikkunassa, näin. Ja sitten niin kun paetaan jotain tai muuta, niin on semmoisia quick time eventtejä. Until Dawn, siinä siis kun tämä on interaktiivinen elokuva, niin nämä näyttelijät on niin kun itse tehnyt suorituksensa ja näyttää itse se tyttö Heroesista, Jussi. Hayden Panettiere. Jep, se on yksi näistä ja sitten se poika, jonka kaikki tietää jostain, joka on... Ravimelek. Jep. Malek. Kyllä. Että niin kun... Ne on tässä, ja sitten niinku liuta muita. Et niinku, se on hyvä niitten ensimmäiseksi. Ja niinku virallinen loppu on se, että kaikki kuolee. Siis ilman spoilereita se voi olla se yksi loppu, että sun päätökset voi johtua siihen, että kaikki kuolee. Tai kaikki voi jäädä henkiin, tai sitten kaikkea mahdollista siitä väliltä, että miten sä päätät asioita tehdä ja tilanteisiin suhtautua ja näin. Tämä ei ole ihan niin hyvä kuin seuraava, mistä me puhutaan, mutta niin oikein viihdyttävä. Ja siis sillä hinnalla, että jos sä tämän 20 saat jostain, niin voin todella suositella. Toki sitten se on se, että niin, se on interaktiivinen elokuva. Että siellä on niitä videopeliosuuksia, missä sä liikuttelet hahmoja, etit vihjeitä ja heität lumipalloja tai ammut haulikolla. Jotain tämmöisiä pieniä, mutta pääasiassa se kuitenkin perusjuoni etenee tietyllä raiteilla. Sä vaan teet muutoksia siihen sun päätöksillä, ja se joka kerta loppuu siihen, kun aurinko nousee. Se, että miten ne hahmot pärjäs sinne auringon nousuun, niin se on sit susta kiinni. Mistä päästään sitten parempaan versioon? Ne julkaisi, tää oli alkukeväästä. Muistaakseni tuli The Quarry. Quarry, siis kaivos. Samoja tekijöitä Supermassive Games ja 2K Games, kohan tämä nyt oli, kuitenkin sama juttu, paitsi että niin kuin paljon paremmalla käsikirjoituksella, isommalla näyttelijäkastilla ja niin kuin paremmilla niin kuin siis muunnoksilla sinne tänne. Se pelimekaniikka on edelleen sama, tämä on interaktiivinen elokuva, se elokuva alkaa siinä niin kuin päivällä ja se loppuu seuraavaan aamuun.
käytännössä joka kerta, että siinä, niin kuin se vaan, että mitä sä teet ja päätät ja teet näin, niin se vaikuttaa niihin. Mutta joka kerta se menee siitä tietystä kellonajasta seuraavaan aamuun ja se, miten se päättyy, päättyy. Kaikki voi kuolla, se on ihan ok. Se on vaan, niin. Mutta sitten Quarry, tämä ensinnäkin siis, tämä tuo tähän kaksin pelin mukaan. Tai siis tämmöisen, että niinku, sä voit kerätä 8 kaveriin asti sohvalle porukkaa, samalle sohvalle. Ja sitten niinku, peli alkaa, te jaatte hahmot kaveriporukan väliin. Se on 2-8 muistaakseni, mitä te jaatte ne hahmot. Ja sitten kun sen hahmon vuoro tulee, kuka sillä pelaa, niin kapula sille ja näin edespäin. Sitten on nettimonin peli. Ja sitten tässä on elokuvamoodi, mikä on itse asiassa ihan mielenkiintoinen systeemi, että se, jos sä valitset elokuvamoodin, niin se vie sut siihen, että se niin kuin valikkoon, että siellä on automaattisesti valikkona kaikki kuolee tai kaikki elää. Ja jos sä valitset oman kumman niistä, niin se peli menee ilman mitään pelaamista, se menee sen tarinan niin kuin kaikki katsiin ja nää läpi. Sä voit painaa kaikki kuolee vaikka ja pistää kapulan pöydälle, se on joku, mitähän se oli, about-työralla on 4 tuntia, vähän reilu. Elokuva, mitä katsoo. Kaikki elää on jotain 5 tuntia vähän reilu. Pitkä kauhuelokuva, mitä katsoo. Tai sitten siellä on se ohjaajan tuoli, missä sä valitset jokaiselle hahmolle, että tietyssä tilanteessa tai tietyssä asioista tämä hahmo käyttäytyy näin, sä pystyt rukka. Tässä on jostain mä netistä luet 186 mahdollista vaihtoehtoa, miten tämä päättyy. Ja niin kun käsikirjoitukseltaan tämä on parempi kuin Until Dawn, tämä on jämäkämpi kuin Until Dawn. Tässä on näyttelijöitä, herranjumala, meillä on Lin Shay uusimmasta Kaunasta ja sitten Insidious-sarjasta. Meillä on tämä David Arquette, Scream. Meillä on Ted Raimi, come on, Evil Dead ja Sam Raimi veli. Meillä on blaa, jonkun mä unohan. Kenet helvetti mä unohan. No joka tapauksessa ne on, niin kuin siellä on. No, ne teinit ei ole niin tunnettu. Ei, joo, se yksi. Kuka? Kuka helvetti se on? Se on kai joku aika tunnettu. No siis yksi niistä teineistä on se modernin perheen. No se on justi, okei, okay, mulle ei nimi sano mitään, mutta se on se modernin perheen, se silmälasipäinen älykkötyttö. Se on tässä. Ja niin kuin, jos et sä tykännyt siitä modernista perheestä, niin voit katsoa, kun se pää revitään irti esimerkiksi tässä, jos siltä tuntuu. Spoilereita. Mä en puhu juonesta sen enempää, mutta esimerkiksi Ted Raimi on heittämällä koko pelin paras hahmo, niin kuin se, että kun te pelaatte, niin sitten kun Ted Raimi tulee, niin loistavaa. Siis tämä on ensimmäistä kertaa, kun te pelaatte, niin kannattaa pelata tämä, siis tietysti älkää menkö sinne elokuvateatterimoodiin välittömästi, vaan pelatkaa tämä itse, tehkää ne päätökset, ryssikää ne quick time eventit ja muut. Ja kattokaa, ketkä selviää aamuun asti. Sama juttu, tämä alkaa päivällä, päättyy aamuun. Se yö on, mitä on. Mä pelasin tämän mun paremman puoliskon kanssa silleen, että mä ohitsin haamuja ja hän teki valinnat. Se päättyi, sanotaanko näin. siis Quarry on, siis se ainut miinus ehkä tälle on se, että mä ostin tämän pleikkari vitoselle, niin 75€ tästä on aika saatanan suolainen hinta. Ei ehkä sen arvonen, että se yksi läpipelukerta silloin, kun sä itse pelaat, riippuen siitä, kuinka paljon sä tongit ja etit niitä todisteita ja vihjeitä, mitkä vaikuttaa näennäisesti loppuun, ne päätökset on se iso juttu, niin ehkä 10 tuntia sinne tänne. Et niin, riippuen siitä, että kuinka paljon niitä porukkaa kuolee ja missä vaiheessa niitä kuolee, koska jos ne kuolee heti alussa, niin sitten niiden ne myöhemmät kohtaukset jää teille luonnollisesti pois, mikä näin. Mutta niin, että jos sä saat tämän niin löydät, mä olettaisin, että tämä tulee Halloween alleen, tämä olisi tiimissä mitä 60. 60 perus, 70 deluxe. No se on ihan vielä silleen, ja sitten kun Halloween seilit tulee, mä olettaisin, että tää putoo johonkin 50-40. Että jos tän löydät 40, niin ehdottomasti. Siis tällä tähtivoimalla, tällä käsikirjoituksella, ja niinku, pelkästään soundtrack on itse asiassa yllättävän hyvä. Se ei itsessään niinku silleen, että soundtrackina, jos sä pistät napit korvia töissä kuuntelet, niin se ei ole kovin kummoneille, että sä tykkää kauheasti amerikkalaisesta teinipopista, mutta sit niinku siihen, se sopii siihen peliin, se sopii joka tilanteeseen kuin nyrkkisilmään, ja tämä nyt ei teille sano sinänsä mitään, tämä kuulostaa kauhealta hehkutukselta, mutta Jussille sanoo jotain, jos mä sanon, että The Quarry on yksi parempia kauhuelokuvia, mitä mä oon nähnyt hetkeen, niinku siis jos otetaan se videopeli osa, siis pelkästään se juoni on. Joo, se on teini-slasher, että älä nyt oleta mitään kauhean tajunnan räjäyttävää niin kuin vitun Shakespearea, mutta siis se, mitä se on,
niin se on tarinaltaan oikeasti. Ja näyttely on, siis tällä näyttelijäkaartilla, niin miksei olisi. Mutta niin, se on yksi parempia kauhuleffoja, mitä mä oon nähnyt vähän aikaan. Onko se pelottava? Ei oikeastaan, mutta se on teini slasher, niin tarviiko sen ollakaan. Et se on pelottava samalla lailla kuin Scream 1 on. Et niin. Silleen, tarinasta mä voisin kertoa vaikka kuinka, mutta kun se spoilaa sitten. Ja ai, by the way, spoilereista puheen ollen. Jos te päätätte jostain syystä tämän pohjalta ostaa Quarryn, niin menkää täysin sokeena. Älkää, siis traileri ei mun mielestä spoilaa juuri mitään. Mutta jos mahdollista, niin ilman trailereita, ilman mitään. Boom, osta peli jostain alesta 40, ala pelaa ja kato mitä käy. Koska mä menin siihen silleen, mä tiesin tästä tasan alkuun sen, että tää on samoilta tekijöiltä, mitkä teki Until Dawnin. Tän nimi olisi voinut kirjaimisesti olla Until Dawn 2, ja ketään ei olisi kiinnostanut, mutta näin. Ja mä tykkäsin Until Dawnista, niin tää oli mulle semmonen, että selvä, ostetaan, pelataan. Nyt on semmonen rako, että mahtuu tämmöstä pelaa, niin miksei. Loistava interaktiivinen kauhuelokuva, miksei. Niin, ja se oli kaikki, mitä mä tiesin. Ja mä itse asiassa olin valmis pettymykseen, mutta niin, tää oli paljon parempi kuin mä oletin. Että niin, silleen Aksu suosittelee todella lämpimästi, kunhan sen saa niin kuin tyyli alle 60. Että niin kuin kenenkään ei pidä maksaa edes Halloweenina videopeleistä yli 70, niin kuin kamaan. Sitten. Nyt kun mä oon fanittanut tätä tarpeeksi, niin mitähän muuta. Tää ensimmäinen jakso rupeaa olemaan varmaan puolen tunnin hujakoilla, mutta niin. Niin. Se ranskalainen niin Marttyyrit. Ei se, vaan se sarja, missä niin. Se on vanhempi sarja, Netflixistä löytyy. Toi. Ootas nyt, mäkin. Nimi Marianne. Marianne. Juu, se, onko se vielä Netflixissä? Taitaa olla, se on Netflixissä. On siis, niin. No jos se on vielä Netflixissä, semmoinen kuin Marianne, se on ranskalainen kummitussarja. Se oli itse asiassa ihan hyvä. Mun mielestä se oli parempi kuin tämä, mitä kaikki mainostaa, tämä, mikä helvetti tämä nyt oli, tämä. Se paha ankrikko juttu, kova, ei, se korealainen. Ei, kun se amerikkalainen, se, missä oli niitä kummituksia siellä talossa miljoona. Ei. House on the Haunted Hill, se sarja, niin Marianne oli mun mielestä parempi sarja kuin tämä, mutta niin jokaiselle omaansa miksei. Löytyykö se vielä Netflixistä? No niin, Marianne, ihan suositeltava pieni kau, jos ette ole kattonut, niin se on ihan Netflixissä, miksei. Ja tosiaan Chucky Seymourissa, ihan pätevä. Ja sitten, kaikki vanhat klassikot siis. Kattokaa Trick or Treat, kattokaa Halloween 1 ja 2, kattokaa yleensä Halloween ja kattokaa Manaa ja kattokaa meitä, miksei, me ollaan tarpeeksi pelottavia. Mutta ihan oikeasti, pistäkää kurpitsalyhty, se ei tarvi olla kuin se yksi lyhty, mutta pistäkää se lyhty sinne pihalle. Ja tää oli tämmönen vähän randomi jaaritteleva jakso, ei hätää, loput jaksot on täyttä elokuva-asiaa. Niin me palataan niiden merkeissä varmaan sitten seuraavalla kerralla. Mä henkisesti valmistaudun pariin näistä, koska siellä on jotain vähän taas sellaista tulossa, että niinku, voi hyvää päivää. Mutta tänä vuonna meillä ei ole mitään semmoista niinku, niin pahaa, mitä olisi on toissa vuonna. Mitä meillä oli tää, niin sanopas nyt tämä japanilainen. Siis Guinea Pig. Vai, no, ei kun vai Judith 1.7, mikä ikinä olikaan niin, se Ben Behind the Sun juttu. Niin, ei ole enää niitä samanlaisia tänä vuonna ollenkaan. Ei luoja kiitos, meillä on jotain paljon pahempaa. Että niin, mun psyykkeelle pahempaa. Että niin, sillä tavalla. Mutta, tää oli tää, me ollaan jaariteltu ihan tarpeeksi kauan, että tervetuloa, Kauhukimara pyörähti taas käyntiin ja tästä mennään itse Halloweenin asti ja kiva teille kolmelle nyt ainakin, jotka katsotte, että kiitoksia paljon ja me nähdään taas ensi jaksossa ja sit ruvetaan puhumaan elokuvista. Tällä hetkellä kuitenkin tää oli tässä, mä oon Aksu, toi on Jussi pimeydessä ja hyvää yötä.